Nykykartoissa Ruotsin ja Venäjän valtioiden välistä löytyy yksikätisen neidon muotoinen valtio nimeltään Suomi. Agrikolan elinaikana 1500-luvulla tilanne oli tyysti toinen. Suurin osa nykyisen Suomen alueesta kuului Ruotsin valtakuntaan. Mutta alue, jota siihen aikaan kutsuttiin suomeksi tai ruotsiksi nimellä Finland, oli huomattavasti pienempi kuin nykyään. Yhtenäistä Suomea tai Suomen kansaa ei nykymerkityksessä ollut olemassakaan. Perinteisesti eri murteita puhuvat heimot elivät omilla alueillaan. Karjalaiset elivät Karjalassa, pohjanmaalaiset Pohjanmaalla, hämäläiset Hämeessä ja suomalaiset Suomessa. Tällä alueella puhuttiin paitsi ruotsia myös suomea, jota nykyisin voitaisiin kutsua vanhaksi Turun murteeksi. Martin Lutherin aloittaman uskonpuhdistuksen eli reformaation myötä ajateltiin, että kristikansan tulisi voida lukea raamattua omalla äidinkielellään. Niinpä Agricola, joka oli tarpeeksi oppinut mies, sai tehtäväkseen kääntää raamatun suomen kielelle, eli kielelle, jota Turun hiippakunnan alueella puhuttiin.